Joo. Tää saatanan naapuri teki avohakkuun tähän viereen. Täällä on nyt sitten meidän tontti kivan näköinen. Mä ajattelin, että tässä on mukavasti näkösuojaa tonne, niin ei oo ennen. On sitä mennyt tuolta toiseltakin naapurin tontilta puita nurin. Oi vittu saatana. Niin on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja sit tuolta oli mennyt tuolta muualta vielä pari, niin 12 ja 13 puuta nurin. No, ei ne onneksi noita aivan isompia tukkeja ollut. No, se on vähän vittumainen käsipeli tältä ottaa pois. Mutta joo. Kään tuo vissiin ollut poikki jo aikaisemmin tuolla hautus. No on siinä kiviä ainakin. Voi vittu. Joo, ei no onneksi kovin isoja ollut. Tää on kyllä vähän persestä, kun on kaatunut tuohon. No, antaa kasvaa sinne. Jos ne siitä kaatus. Tää nimittäin tämä hakki on, niin tämä on pohjoiseen päin. Tämä on erittäin harvinaista, että täältä suunnasta tuulee yhtään mitään, mutta nyt sitten kun tuuli, niin totta kai siinä oli joku vitu avohakki jo tehtiin justiin. On täältä mennyt ihan juuret poikki, että kunnon puhuri siinä on ollut. Ja täällähän on vielä lisää näitä. Tuo ei onneksi enää meidän puolella. Voi jumalauta. Joo. En tästä pääse yli. Ui. Siinä on ollut komia joulukuusi, vaan on vähän myöhäistä. Oi perseen. On täällä roska. Kyllä ainakin kaikki kuolleet oksat lähtenyt kuusista helvettiin. Täällä oli vissiin joku puu sitten vielä. No niin, kiva juttu. Tää on niinku voi vittu minkä kokoinen kuusi. Eiköhän tuo
Siinä on naapurin liiteriä ollut melko vaarassa, mutta oi paska. On tuo leikkimökki, ei se siihen taida kaatua. Joo. Meillä on kaas melko makia kivi. Itse asiassa tuo taitaa olla muuten kallion päälle. Ja siitäkin on juuret mennyt poikki. Joo. Vittu, ei se auta.